sä jättää tälle mitään komentoa? Helmi! Helmi! Vaikas pitäis olla 10 metriä. Pitäis olla aina 10 metriä tää lanka. Kelpaisinko? Niin. Tää vesseli tuli silloin virtaa. Koivut tuoksuu. Ihana. Mm. Niin. Oikein semmonen sapia. Mm. Mut 19 oli vaan lämmin. Joo, ajattele se niin paljon putos toi. Eikö sä sanonut 27 vielä? 27. Helmi, älä niin rumaa äänettiä, älä. Painaa ihmisestä. Ekan kerran Niina ääni. Joi. Sieltä tulikin jo muuten, ei se ollut mikään merkitys. Helmi, älä niin rumasta pidä.